Joo, eli tervetuloa takaisin FireRediin, nyt on vähän rauhoituttu. Mä nyt kuitenkin selostan tän uudestaan, että on ihan... Ei pidä jättää yhtä selostamatta, mut joo. Tsekat kannattaa alku ekaan, mä selitän sit lisää. Elikkä siis, meikällä, niin kun joku saattoi ehkä katsoa, niin meni vähän vituiksi jakson tekeminen. Elikkä siis, selostin tän jakson jo kertaalleen, mutta Audacity, elikkä se ohjelma, millä mä selostan, tai nauhoitan nää selostukset, niin kaatui ekan kerran ikinä. Ja just niin kun sopivaan päivään nimittäin, mulla on mennyt tänään mikään putkeen. Ja sit vielä niin kun, nyt sit tällä kertaa, kun tää on 60. jakso läpipeluuta, mitä mä oon niin kun koskaan tehnyt, niin nyt sit tänään piti kaatua. Mutta joka tapauksessa tossa saa jommankumman noista kammoista, ja sitten kun menee ulos täältä huoneesta, eli vaikka nyt rappusia käyttää, ei tulee tänne takaisin ja hakee ton toisen. Siltä vaan mä sanon molemmat, mä näytin ne tolleen ovelasti. Ja mä näytän täältä nyt vaan, mitä Pokemoneja sit löytyy. Löytyy Raticate, Ivysaur, Wartortle, Charizardi ja Charmeleoni. Kesti aika kauan tossa matsissa, niin piti vähän nappaa pois ja onhan noin nähty jo. Niin, siis aini tässä jaksossa mä en ole vielä selittänyt. Niin tää, että mä ajattelin, että varmaan vaikea sanoa, että mitä mä oon jo sanonut tässä jaksossa ja mitä mä en, niin täällä on tämmönen puzzle-ideana, missä pitää noit strengthillä työntää noita kiviä näiden nappuloiden päälle, että nuo nappulat niin kuin jollain tavalla tuhoaa kasan kiviä täältä. Niin kuin tossa näkyy, tonne rappusiin ei pääse. Että toi kivi tuhoutuu silloin, kun mä työnnän ton tollasen nappulan päälle kiven. Joka on mielettömän loogista. Minkähän takia se siinä tuhoutuu? Ja et kun oli hirveän mielenkiintoa, että mikä kama tuolla on, oli pakko mennä taistelemaan tää matsi. Itseasiassa oli ihan hyvä vaan, että mä menin ottaa tämän matsin, nimittäin tää oli tosi hyvä matsi. Täältä löytyy 5 hyvää Pokemonia. Ensimmäisenä on Exeggutor, niin mä laitan Vesitornin. Tää saattaa näyttää vähän, että meikä hävitä, mutta meikä on onneksi Blizzardi, niin mä saan ounattua ton. Niin mä siis tän oon nyt eilen ja tänään kouluttanut näitä mun Pokemoneja. Ja nytten ne on niin kun jotain 52 ja 53 tasoisia, niin tää saa tosi helposti leveleitä. Ja mä oon käyttänyt ne rarekändit, mitä mä oon löytänyt tän pelin aikaa, että mä en oo käyttänyt mitään ylimääräisiä rarekändyjä. Ja sit mä poistin Nidokingiltä Strengthin ja laitoin sen tilalle
Fire Blastin, ja sit mä latoin Ice Beamin Mega Hornin tilalle. Mä myin kaikki kamat, mitä mä oon tässä elinaikaan saanut. Ja sit mä ostin niillä rahoilla niitä kolikoita siellä kasinolla, ja mä vaihoin ne siihen Ice Beamiin. Et sellaista pientä päivitystä. Hitta, on Cloisteer, niin noi, siinä näkyi äsken, sillä oli Electrode ja tällaista näin. Niin Thunder vie Cloisteerin yhdestä, koska sillä on tosi huono special defense, että siihen kannattaa lyödä sähköisku tai vaikka ruohon tai joku tällainen vastaava. Sitten sillä on kaksi Pokemonia, Arcanine, ja sen typerän erikoiskyvyn takia joudutaan lyömään sitä kaksi kertaa. Mutta päätetään vaan toinen, koska se on niin tylsää. Niin tossa näkyy, että kuinka nopeesti täällä tulee expat. Mä saan niinku puolet, niinku vähän vajaa puolet tosta yhdestä Arcanineista tohon palkkiin. Ja täällä tulee vastaan arvokkeja, onikseja, machokeja ja jotain muuta. Niinku et pitäis olla niinku superi kaikki, ainakin jos ei oo, niin oot huono. Pitäis olla. Ne on just tollasia tyyppejä, mihin kaikki on superi. Niin löyttiin Max Revive tosta ja kannatti hakea nimittäin, kun siis normi revivehän niin kun herättää henkiin ja antaa puolet HP:sta takaisin, niin toi Max Revive parantaa kokonaan. Ja niitä ei oo pelissä, kun niitä ei voi ostaa ja niitä on joku, yleensä joku 3-5 kappaletta pelissä, et niitä ei pysty ostamaan mistään. Et pitää olla tyytyvä, jos löytää semmosen. Ja sieltä löytyy Overheat, eli mielettömän hyvä tulityypin isku. Ainoa huono asia siinä on, että se pienentää sun special attackia sen jälkeen, kun sä isket sillä. Elikkä kannattaa esimerkiksi, jos sulla on pelkästään attackia, et laita ton, niin se ei haittaa mitään, vaikka sä käytät sit kerran, kun silloin se ei niinku miinusta sut mitään. Tai sitten on semmosia health-itemejä, jotka niinku, että jos sulle tulee status-miinuksia, niin ne lähtee pois. Et niinku jos se taas olla White Herb, sen nimi, että jos sä laitat sen sille health-itemiksi, jolla on overheat ja käytät sen, niin se paranee suoraan se sun miinus. Niin tää kivi on työnnettävä tonne alas, niin me saadaan se viimeinen kivi sinne nappulalle. Elikkä siis toi kivi. Ja tosta ois voinut vissiin hypätä vaan suoraan tonne perään, mut mä jostain syystä en tehnyt niin. Mut pääs täältäkin, ja mä löysin ton kaman sen takia. Täältä löytyy hail. Elikkä se aiheuttaa tommosen jääsateen tai jotain niinku rakeita tai jotain vastaavaa sataa matsissa. Mut että se on ihan surkea. Täältä löytyy myös aikaisemmin Sandstormi, jota mä en kommentoinut millään tavalla, niin senkin mä myin. Ja nyt saadaan paikalleen viimeinen kivi. Hei, tuota, täältä vielä viimeinen matsi. Täällä on tupla mättö. Ja niillä on Nidoqueen. Nidoqueen, joo. Joo, niillä on Nidoqueen. Nidoqueen ja Nidoking. Joo. Eli laitan surfin, niin molempiin on superi, ja sit mä lähden flylla karkuun. Mä en halua, että mä lyön tohon mun omaan surfilla. Niin siitä, mikä tossa alussa oli, missä oli musiikkia ja tommonen, niin mä halusin tehdä semmosen niinku teidän iloksi, mutta että nyt ei varmaan kellään kivaa, kun mä selostan tän tylsästä tällä hetkellä, kun ärsyttää hirveesti, kun meni poistumaan se. Ja no, mutta joka tapauksessa mä tein teidän mieliksi tollasen tohon alkuun, tollasen mun mielestä ihan siistin näköisen intro. Mä leikkasin jokaisesta salimatsista tollasen pienen pätkän tohon tommosia flashbackkejä. Kun missään muissa pelissä ei niinku tolleen varmisteta, että onks sun noit kaikkia salimerkkejä. Niin mun mielestä oli ihan siisti, tommonen ekstra. Niin ja jos katoitte videota, niin tiedätte mitä äsken tässä matsissa tapahtui. Elikkä mä voitin. Mut joo, Victory Road, varmaan kaikkein helpoin tapa päästä läpi oli tässä. En edes, mä en muistanut ollenkaan miten tää mennään, mut mä ilmeisesti oli ihan hyvä tuuri. Ja en tiedä otteleeks toi, mut että me kierrettiin se. Ja ensi jaksossa on sit ensimmäinen jäsen Eliitti nelikosta, Lore Lei taisi olla nimi. Ensi jaksoon, moro!